Voiton päivän kynnyksellä Oraskun kuvantana päivänä Petroskoissa pietti kirjallisuusilta. Karjalan rintamies kirjailijoilla omistettu tilaisuus järjestetty kansallisessa kirjastossa. Siellä sai kuunnella Dmitri Gusarvin, Piotr Boriskovin, Aleksandr Ivanovin tai Sergei Norinin teoksien pätkiä ja tutustua rintamieskirjailijojen elämään. Näitä neljä kirjailijaa, Piotr Boriskovia, Dmitri Gusarovia, Aleksandr Ivanovia ja Sergei Norinia yhdistää se, että he kaikki taistelivat suuren isänmaallisen sodan eri rintamilla ja eri joukko-osastoissa ja näkevät sodan säälimättömyyden omin silmin eri näkökulmista ja sisältä päin, kohtasivat sen kauhut, kärsimykset ja kuoleman. Sodan tapahtumat ovat jääneet ikuisesti heidän muistiinsa. Kolme heistä pääsivät sodan jaloista pois. Sergei Norin kuoli vuonna 1942 ankaraan tautiin, luomisvoimiensa ollessa kukkeimmillaan. Aleksandr Ivanovin ja Sergei Norinin kirjailijatyö alkoi vielä 1920-luvulla. Ivanov julkaisi ensimmäisiä runojaan vuonna 1925. Norin kirjoitti esseitä, kertomuksia ja novelleja vuodesta 1927. Piotr Boriskov ja Dmitri Gusarov aloittivat kirjoittamisen heti sodan päätettyä. Molemmat ovat kääntyneet teoksissaan partisaanielämän kuvaukseen ja neuvostoihmisten sankarilliseen taisteluun Karjalan miehitetyllä alueella suuren isänmaallisen sodan vuosina. Gusarovin pääteos, Ivan Grigorjevin partisaaniryhmästä kertova dokumentti romaani Korpi ei tunne armoa ja partisaanimusiikkia, kirjailijan omiin kokemuksiin perustuva koruton ja vaikuttava kuvaus partisaanien elämästä Äänisen rannalla, lukeutuvat parhaimpiin partisaaniliikkeestä Karjalassa kertovien teosten joukkoon. Piotr Boriskovin poika Piotr muistelee, että kirjailija ei tykännyt kertoa sodasta. Nizhegorodskin alueella syntynyt Boriskov taisteli Voronezhin rintamalla, mutta vuonna 1942 ruhjevamman saatuaan kotiutui. Hän valmistui Sverdlovskin yliopiston journalistiikan osastolta ja pääsi Karjalaan aivan sattumalta Komsomolin lähettämänä. Näin ollen hänen elämänsä sitoutui vahvasti Karjalaan. Hän työskenteli Karjalan radiossa, kiersi tasavallan piirejä ja kyliä ja kiinnostui partisaaniliikkeestä Karjalassa. Hän kirjoitti muutaman dokumenttiteoksen, joista tunnetuin on Letni pahot eli kesäinen retki. Hän poistui luotamme vasta 60-vuotiaana, mutta koko tämän ajan rakasti ja arvosti paikallisia ihmisiä sekä Karjalan luontoa ja historiaa. Tilaisuudessa luettiin pätkiä rintamamieskirjailijöiden partisaaniliikkeelle ja maanalaiselle toiminnalle omistetuista teoksista, Karjalan alueella ilmestyneistä armeijan sanomalehdistä sekä kirjailijöiden rintamakirjeitään sukulaisille ja läheisille. Läsnä olleille esitettiin valokuvia ja videodokumentteja Karjalan tasavallan kansallisen arkiston ja Karjalan television kokoelmista sekä kirjoja kansallisen kirjaston kokoelmasta. Illassa kuultiin myös Voiton päivän lauluja, joita esittävät saarretun Leningradin entisiä asukkaita yhdistävän kansalaisjärjestön lauluryhmä ja muusikko Evgeni Sorakov. Reino Rugev, Igor Erikovski, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoista.